Moikka! Mä näytän nyt, miten liimataan full lace aitahysperukki päähän. Eli ennen perukin käyttöönottamista otsalta tulee leikata ylimääräinen pitsi pois terävillä saksilla aivan hiusrajan reunasta. Ja se on todella helppo tehdä, eli sitä ei tarvitse stressata ollenkaan, että onnistuuko siinä. No niin, eli ennen liiman laittamista kannattaa laittaa tällaista Scalp Protector suoja-ainetta, mitä on saatavilla ihanathiukset.fi verkkokaupasta. Tää suojelee herkkää päänahkaa sekä jos hikoilee hirveästi, niin tää on todella hyvä laittaa. Laitetaan tätä siis siihen kohtaan, mihin liimaa laitetaan päästä, eli siihen hiusrajaan. Noin. Ihan taakse asti. Noin. Noin, hyvä. Sitten annetaan sen kuivua hetken aikaa ennen kuin aloitetaan liiman laittaminen. No niin, eli nyt kun toi on kuivunut, niin voidaan aloittaa liiman laittaminen. Ihanathiukset.fi verkkokaupasta on saatavilla muutamia eri liimoja, joista yksi on tällainen Sensibond-liima, mikä on kestävämpi ja se on myös veden kestävä, eli se on todella hyvä esimerkiksi urheiluun. Toinen liima, mitä on saatavilla, on tällainen Safe Grip-liima, mikä on hyvä päivittäiseen käyttöön. Se on myös erittäin kestävä, mutta se on vesiliukoinen, eli se on helppo myös poistaa sitten. Liimaamiseen kannattaa käyttää sivellintä, jolloin liiman saa levitettyä tasaisesti joka paikkaan. Noin. Eli perukkia liimatessa mä tykkään ensiksi laittaa perukin päähän, jotta mä näen tarkasti mihin hiusraja on hyvä laittaa. Sen jälkeen otetaan pensseli, missä on liimaa. Otetaan sitä vähän enemmän. Noin. Ja aletaan liimaaminen. Katsotaan, että hiusraja on oikeassa kohdassa. Noin. Jonka jälkeen nostetaan sitä hieman. Ja laitetaan liimaa. Noin. Ihan koko hiusrajalle. Myös korvien taakse. Nyt kun liima on levitetty, annetaan sen hetken aikaa kuivahtaa siinä, jotta se ei ole niin liimainen ja hiusten laitto on todella vaikeeta. Kun laittaa laceperukin sitten päähän, niin kannattaa laittaa edestä etuhiukset pinnille, jotta ne ei tule tielle sitten liimausvaiheessa, ja sitten hiukset ponnarille, koska se on paljon helpompi laittaa. Eli nyt liima on kuivanut hetkisen, joten voidaan alkaa laittaa laceperukkia päähän. Katsotaan edestä, että se menee oikealle kohdalle. Noin. Jonka jälkeen voidaan painaa se paikalle. Ja sen jälkeen takata sama juttu. Liimaamisen jälkeen kannattaa laittaa huivi päähän, koska se vielä sitoo paremmin sitten, jotta liima pysyy pidempään paikallaan ja perukki kiinnittyy päähän. Näin. Sitten annetaan olla huivin noin 10 minuuttia ja sitten perukki onkin hyvin päässä.